tämmönen pikainen striimi tässä ajattelin vetästä. Katoin noiden Maidanin juoppojen, anteeksi, Maidanin jääkäreitten striimiä tossa ihan puovahingossa pienen pätkän. Oho, ja menin sinne kommentoi. Siis nämä on ne samat jätkät, jotka on uvissu, että miksei Jansson ota yhteyttä, miksei se ota yhteyttä, miksei Jansson vastaa, miksei se uskalla olla yhteydessä. Sitten kun mä otan yhteyttä sinne, kommentoin sinne, niin nämä Maidanin juopot, anteeksi, Maidanin jääkärit, niin ne bännäs mut sieltä heti. Ne bännäs mut sieltä. Mun pitäisi ottaa yhteyttä, keskustella heidän kanssa, kommentoida, ja sitten kun mä teen, niin mut bännätään. Joo, ja sit nää idiootit, siis oikeesti nää vitun debiivit, mä juu pisti siellä kuvan mun tosta viime striimistä, jossa mun taustalla näkyy hakaristi vippu. Ja sitten ne siitä huvisi, että uli, tämä. Voi jessus, että nää on idiootteja. Näin ei niinku tajuu, näin ei ois kattonut varmaan sitä striimiä yhtään. Ei ne niinku tajuu, että se hakaristi vippu oli siellä nimenomaan trollaus ja vittuvu tarkoituksessa. Ja nämä Maidanin juopot, anteeksi, Maidanin jääkärit meni niinku ihan 10-0 siihen juttuun. Ja nyt ne niinku levittää sitä ihan huuno. Jansson on natsi. Vituutta. Ja mä laitoin sen vipu sinne just sen takia, että teidän kaltaiset vitun idiootit perse kipeytyy ja niinku rupee postaa sitä joka paikkaan. Siis voi Jeesus, että te olette oikeasti idiootteja. Te olette juoppoja ja te olette idiootteja ja te menette niinku jokaiseen vitun ansalankaan ja trollaukseen, mitä niinku vaan olla ja voi. Ja sitten ette kestä sitä, kun teille kommentoidaan, niin sitten bännäätte mut sieltä niinku helvettiin. Et tosi hyvää niinku totuuskomissio ja Maidani vittu juoppojen ja miksi te nyt ikinä haluatte tota omaa peleilyänne kutsuukin, niin tosi hienoa touhuu, hei, on hyvä, jatkakaa vaan tätä samaa mallia, niin kyllä kuule, Suomi pelastuu, vittu Suomi, Finland, perkele, kuule, pelastuu, vittu me ollaan, kuule, kovin, voi vittu, te ootte säälittäviä, naurettavia, ei voi muuta sanoa, ei muuta, jatkakaa te vaan, kuulkaa, teidän juopottelulähetys tänne siellä. Vittu, te olette tyhmiä ja pellejä. Ei muuta. Heippa.